Mylly on erityisesti tutkijoille suunnattu palvelu, jonka avulla voi helposti käsitellä kieltä sisältävää aineistoa sekä siitä muodostettua taulukkomuotoista dataa. Myllyyn pääset kätevästi Kielipankin verkkosivujen kautta. Jos koneesi varoittaa Java-sovelluksesta, avaa myllytiedosto käsin suoraan koneeltasi. Myllyyn voi kirjautua CSC-käyttäjätunnuksilla. Jos sinulla ei vielä ole CSC-tunnusta, katso ohjeet tunnuksen hakemiseen Kielipankin verkkosivuilta. Myllyn käyttöliittymä jakaantuu 4 osioon. Vasempaan yläkulmaan tulevat näkyviin ne aineistot, joita myllyssä on tarkoitus käsitellä. Sinne tulevat näkyviin myöskin tiedostot, joita syntyy aineiston käsittelyn tuloksena. Oikeassa yläkulmassa valitaan se työkalu, jota aineistoon halutaan käyttää. Joillekin työkaluille voidaan valita myös lisäasetuksia. Vasempaan alakulmaan tulee näkyviin työvuo, eli kuvaus kaikista aineiston käsittelyn vaiheista. Oikea alakulma on erilaisia visualisointeja varten. Siinä voi näkyä esimerkiksi alkuperäinen teksti, taulukko tai erilaisia kuvaajia. Kokeillaan aluksi suomenkielisen tekstin automaattista jäsentämistä myllyssä. Oletetaanpa, että meillä on Word-dokumenttina tällainen teksti. Word-muotoista tiedostoa ei kuitenkaan sellaisenaan voi jäsentää, vaan se täytyy ensin tallentaa raakatekstimuotoon. Valitaan Wordissa Save As ja tiedoston formaatiksi plaintext.txt. Tekstitiedostoa tallentaessa on erityisen tärkeää valita merkistökoodaukseksi UTF-8 eli Unicode. Näin ei tule myöhemmin ongelmia ääkkösten ja muiden erikoismerkkien kanssa. Jos vastaavan sisältöinen raakatekstitiedosto avataan tekstieditorissa, se voi näyttää vaikkapa tältä. Raakatekstin joukossa ei saisi olla mitään ylimääräisiä muotoiluja tai merkintöjä. Seuraavaksi tuodaan jäsennettävä tekstitiedosto myllyyn. Valitaan Import Files ja etsitään jäsennettävä tiedosto omalta koneelta. Tiedosto tulee näkyviin datasetteihin. Klikataan se hiirellä aktiiviseksi ja sitten valitaan sopiva työkalu. Tekstin jäsentämiseen sopivia työkaluja löytyy esimerkiksi tästä kohdasta. Jos haluamme, että tekstin sisältämät virkkeet ja sanat jäsennetään syntaktisesti, valitaan käyttöön dependency-jäsennin. Koska jäsennettävä teksti on lyhyt, voimme valita nopeimman vaihtoehdon. Kun haluttu työkalu on valittuna, klikataan Run. Oikeasta alanurkasta näkee, että työ on käynnissä. Jäsennyksen kesto riippuu siitä, kuinka pitkä teksti on. Jäsentimen käynnistyminen vie oman aikansa ja jäsennyksen kokonaiskesto riippuu tekstin pituudesta. Suurempien tekstiaineistojen jäsentämiseen on tarjolla myös vaihtoehtoinen komento, joka hyödyntää CSC:n superlaskentaympäristöä. Tällä kertaa tulos tuli nopeasti. Jäsennystulos tulee näkyviin sekä työvuokaavioon että datasetteihin. TSV-päätteinen tiedosto sisältää jäsennetyn tekstin, jossa jokainen sana on omalla rivillään ja sanan ominaisuudet näkyvät sen perässä sarkaimilla erotettuina. Lisäksi on logitiedosto, josta voi tarkistaa tilanteen, jos jotain meni pieleen. Kun valitset TSV-tiedoston dataseteistä tai työvuokaaviosta, voit avata sen tarkasteltavaksi sopivalla sovelluksella omalla koneellasi. Milloin tahansa voit myös ladata jonkin myllyssä näkyvän tiedoston omalle koneellesi. Valitse tiedosto, klikkaa sitä hiiren oikealla napilla ja valitse Export tai vaihtoehtoisesti valitse File-valikosta Export Datasets. Aineiston työstämistä voi jatkaa myllyssä, tai jos olet ladannut omalle koneellesi TSV-muotoisen tiedoston, voit avata sen esimerkiksi Excelissä tai jossakin tilasto-ohjelmassa. Esimerkiksi TSV-tiedoston tuonti Exceliin hoituu parhaiten Import-komennolla. Valitaan omalle koneelle ladattu TSV-tiedosto, muistetaan määritellä tiedoston merkistökoodaukseksi UTF-8, määritellään, että tekstitiedoston sisältämän taulukon kentät on erotettu toisistaan sarkainmerkeillä ja valmis. Jäsennetty teksti sisältää nyt alkuperäisen tekstin sananmuodot, jokainen sane omalla rivillään, kullekin sanalle tulkitun perusmuodon, kunkin sananmuodon sanaluokan, kunkin sanan morfologisen kuvauksen, kunkin sanan pääsanan juoksevan numeron kyseisen virkkeen sisällä sekä sananmuodon dependenssianalyysin, eli sen syntaktisen roolin virkkeessä. Myllyn kautta on käytettävissä myös esimerkiksi suomen kielen automaattinen puheentunnistin, joka on kehitetty Aalto-yliopistossa. Jos haluat kokeilla tunnistinta, tarvitset ensin jonkin äänitiedoston, joka sisältää puhetta. Äänitiedoston on hyvä olla Wave-muotoinen.
Tässä käytettävä esimerkkinäyte sisältää seuraavat lauseet. Sinä vuonna talvi oli Helsingissä erityisen kylmä ja luminen. Kaikki toivoivat, että kesästä tulisi lämmin. Tuodaan nyt testiäänitiedosto myllyyn. Tiedosto tulee näkyviin vasempaan yläkulmaan. Valitaan se hiirellä ja valitaan analyysityökaluista puheentunnistin. Myllyn kautta tarjottava puheentunnistin käyttää CSC:n superlaskentaympäristöä, jonne tunnistettavat työt lähetetään erikseen Submit-komennolla. Kun työkalu on valittuna, on mahdollista valita vielä lisäasetuksia. Tälle puheentunnistimen versiolle voi valita erilaisia tulostusmuotoja. Kun kaikki on valmista, klikataan Run. Oikeasta alakulmasta näkee, että työ on käynnistynyt. Datasetteihin tulee näkyviin myöskin Job-päätteinen tiedosto, joka lähetetään laskentaympäristön suoritettavaksi. Puheentunnistimen tapauksessa valitsemme tämän työtiedoston ja suoritamme toisen työkalun, jonka avulla näemme, kun työ on valmistunut ja saamme tulokset takaisin myllyyn. Valitaan jälleen Run. Kun työ valmistuu, tulokset tulevat näkyviin työvuokaavioon sekä datasetteihin. Jos haluamme nähdä pelkän tekstimuotoisen transkription, valitaan .txt-päätteinen tiedosto. Visualisointi-ikkunasta voidaan nyt valita View Text. Yleensä joudutaan toteamaan, ettei tulos ole aivan virheetön, mutta se tarjoaa kuitenkin jonkinlaisen pohjan, jota voidaan sitten käsin korjata. Mylly on edelleen kehitteillä oleva palvelu. Aivan kaikki Kielipankin sovelluspalvelimella olevat ohjelmat tai niiden versiot eivät vielä ole Myllyn kautta käytettävissä. Tarkoitus on kuitenkin jatkuvasti parantaa valikoimaa. Myllyn käyttöohjeita sekä lisätietoja käytössä olevista sovelluksista löydät Kielipankin verkkosivuilta.